Joo, mitäs me täällä oikein puhella? Joo, morjesta vaan. Nyt ollaan lähdössä Seinäjoelle Simudriftin tapahtuma. Auto on pakattu. Kaikki on mukana. Siellä on mun simulaattorisetuppi. Eli penkit, ratit, näytöt, kaikki mahdolliset. Ja munkin tavarat on myös messissä. Ja otettiin kaikkea rekvisiittaa ja kaikkea sellaistakin mukaan. Näette siellä sitten, mitä kaikkea otettiin. Siellä on semmoinen skaba, että kellä on niin hienoja pilttuu, niin voittaa jonkun pienen rahaa summan, niin katsotaan, jos voitaisiin voittaa se. Mutta toki on varmaan muutkin panostanut, mutta... No on varmasti, joo. Hei, Metal Police pitää mun ottaa vielä. Just näin. Ketäs lähtee sinne? Minä, Tiilikka, Munkki lähtee. Ja, sit... ja sitten Spotteri Immonen tulee ja Kartsa myös. Yes. Mennään kattele. Tää ei oo Tiilikka sitten sulle tää, että käytä tätä ihan oikeasti. Niin Tinder hommi. Breikistin saa jistaa myös puhtaaks. Mä puhutki. Tuo. Täällä on pelipaikoille selvitty. Joo, nyt tultiin tänne näin ja tota, matka oli 3 tunnin poraus sieltä Jyväskylästä tänne. Ja nyt viritellään paikat minttiin. Kartsaan meidän tiimistä tullut tänne. Silloin kaikki on aika lailla valmiina, että se tossa jotain viimeisiä hieroa minttiä, ei muuta kuin vetämään. Kyllä. Mutta tässä on pieni operaatio nyt laittaa nää virittää kaikki paikalle. Me ollaan näkyy aika ensimmäisiä, että täällä on. Niin mä kattelin, muutama on tullut, mutta aika monta pilttuja näyttää olla vielä ihan tyhjillään. Että kyllä. Ei mitään hätää. Ei, meillä kiire on. Yes. Kerkeä hiero. Kyllä. Mutta on meillä kyllä hierottua, kun meillä on vähän vannetta ja kaikkea mukanakin. Veikkaan, että kaikilla pitää, muilla ei pitää ole. Laittaa vimosen päälle. Joo, yritän laittaa tyylikkäksi. Kyllä. Mä laitan koneen minttiin. Sä et varmaan kovin monesti ole vetänyt jiitsetaa kauppakeskuksessa. No harvoin, me on tullut vai. Kerätys on ensimmäinen. Kyllä. Vasta palas. Nää palas. On vähän erilaista hinkkausta, mihin on tottunut, mutta mitä sitä teidän ystävä eteen tekisi? Joo. Hyvä, että jotakin pääsi hinkkaan. No se on juuri näin. Ei tällä naamakertoimella oikein pysty mitään parempaa suorittamaan. Eikä nulla ripuli ranteelle. No se on just näin. Joo, täällä on tää Rimpula Jukka auttamassa, kun ei saanut ite. Kyllä, kyllä. Kato nyt jumalauksia. Se on kun ei oo saman verran painetta tilillä kuin Jorkilla, että vois ostaa valmiin. Ja se joutuu räpältä. Mä katsoin tää sun... Vois ehkä olla metallia. Tuon museosta. Joo, siltä se näyttääkin. Joo. Joo, tänne on tänne linkku. Saat käyttää katsot näistä räikkää. Se näyttää just tolta, kun on pelkkiä tietokonepelejä palaan. Mä en itse oo. Joo! Tultiinko me tänne häviin vai voit? Tultiin. Nimenomaan. Ei joku hopeita tarjolla. Tää on ihan täydellinen. Pikkusen ehkä kenouttaa nää. Kun kattoo tää sun touhua, niin melkein fiksu tos painaa tota hätäiseen nappuun. Oi jumma. Ei pysty olemaan. Mukavaa johto, helvetti. Joo, täytyy palokunta soittaa melkein tohon. Varmistelee, ettei pala koko paikka. Taiteilijan käsityötä. Kiiltää kuin hullu mulukka. Asento on se oleellisin. Kyllä. Kerta voimaa on, niin aine. Mä tällä ajaa jopa vastaan. Olisiko mitään mahdollisuutta? Kuule, mäkin pelaan tänne. Aika peliini. Tämähän varmaan onkin aika peli. Ja tosiaan, tää on ihan virkan näköinen, niin kuin tää kuvaakin tässä. Niin, mutta se on oltava, kun ei riitä kato vetoon tässä koneessa pyörittää kato laseella niin hyvällä laadulla. Niin, että se riippuu tästä vettä. Nee. Jaa. No perkele.
On se hurjaa tuo. On jäteen. Nyt lähdetään, katsoppa sillä tätä. Kiitetään vähän yleisöön. Noin, kato. Kari! Aika monen liidivi. Ai ai joku akaat saatana. Tuo sun ilme on. En pidi kyllä tässä sanoa, mutta varmaan yleisö ymmärtää, että mistä on kyse. Mut on härskin näköistä, kun kattoo tuo. Ja keskittynyt. Ihan hyvä, ihan hyvä. On. Joko alkaramaa se? Puudotus on kyllä kova. Tässä on hyvä tämmönen jakkara. Ottaa vähän chillii. Jee, voi ottaa pikku väliin pötköön. Ja kohta lähtee syömään. Ei se parempaa oo. No niin, mitä? Älä. Siis tuo on se parhain malli, mitä saa. No niin. Ökymalli. Oh. Siis mä luulen, että sulla on jo tuollainen. Eihän sitä voi mulla enää ajaa, kun tuolla kerran koittaa. Sisään on... Pistä möykkypää. Pistä möykkypää. Vedä siinä. Ne on paikalla siinä, joo. Älä heiluttele päätästä kauheasti. Missä vittu käsijarru tässä? Siinä se on, siinä. Niin, tää on ihan perästä, missä Lassi on kyllä vittu nää näitä vipuja. Arva mitä, se pitää tietää. Niin, vittu. No. Kato kun tiesin sanoa heti. Joo. Kato, tunnistin Pevarin perään. Se vitu lippa kato siellä niin. Se on Gollinderissa kans laitettu se lippa siihen mukavasti. No joko hommat itsellesi? Ei. Mut ei tullu kyllä nyt oikeesti hirveen huonolla ainakaan vielä. Ehkä no mun maa näytöltäkin vaikuttaa. Tää oli kyllä hauska ruopitto. Mennään vetää omalla rekiillä vielä Immosen kanssa. Tää on sirenaalla huomista varten. Kyllä. On niin vitun meemin tuntunut, kun pääsit sinne käysistä ja kyynärpäällä. Minne sä meet? Jarkko heittää terveisiä. Tää on sun laji. Ei, Jorki miettii jo, että mihin baariin me lähetään. Se on aivan puisa maailma. Suunta aina kyllä sinne päin. Alkaako täällä reeni luistamaan? No, pikkuhiljaa joo. On hyvä vähän reenata huomisen skapoja varten. Tämä nyt kun Immari tulee liikaa. Huomenna ollaan iskussa. No toivotaan, tää on kyllä ihan älytön oikeesti tää simulaattori tässä on niinku näillä. Että niinku täällä on niinku niin robottikuskeja kyllä, että olleen ja voi. Mutta yritetään kaikki. Varmaan. No niin, nyt on perjantai reenisessari vetty päätökseen. Immonenkin pääsi paikalle ja saatiin, tai Immonen ensi aika saattoi sen rikin siihen naapuriin. Saatiin aika yhtenäisestä näköistä mun mielestä noista meidän teltoista, niin sille laittiin vähän vannetta ja jeansia ja kaikkea sen väliin. Niin on ja aivan. Huomenna alkaa vissiin aika sinne aamu. Olis 10 reenit. Ja kello 8 pääs sisään. Joo. Et siellä täällä saa varmaan niinku reenata kyllä ennen sitäkin, mutta niinku... Niin se on varmaan, joo. Mutta niinku se on virallisesti alkaa sille 10. Nukkumaan ja aamulla takaisin. Joo, nyt ottaa... Härmähän jun kautta tietenkin, etkä vaan siellä ensin ottaa pienet rupin. Niin.
tulee ammu vietä pois. Itellä painaa vähän flunssa tässä päällä. Jotain lääkettä kyllä varmaan kaipaisi. Kyllä. Niin. Rommi toti. Onko siinä nyt meidän... Jumaleista. On siinäkään on meidän. On peli. Sano, että ei todellakaan kerro. Mitä me vastataan tähän näin? Mitä noin komea mies tekee seinöillä? En kyllä tiedä tosikaan mitään. Vastapäätä, niin siellä se varmaan on. No mennään sinne. Ajetaan sinne vaan. Siellähän se sitten selviää. Mennään sinne. Sitten käydään oikein. Sika-osasta. Tähän on hyvä olla. Mä viihdyn täällä. Immusta rupesi janottaa, se ajoi 2 kertaa sen radan läpi, niin otti jo 5 kaljaa tuosta kontista. Ei vitti, huivin suunta tavalla. Viimeksi tän pumpannut, ei muista siitä mitään. Taisi mennä heille hyvin. Sun tarvitsi ottaa niinku samanlainen tilanne. Niin. Ja loppu tän kerran tuoda auto. Ei vittu. Niin. Moottori tarvis olla. Kompo. Meilläkin on peli. Viimeinen kerta mä pumpaan. Nyt kunnan sarja ihan täysin, niin loppu. Karsas vähän pumpaa ilmapaa, nyt se homma päättyi ja nyt on kyllä kaikkeensa antaneen. Niin tässä Immoselle tämmönen kevyt sotti tähän alkuun, että homma kulkee. Hyi vittu. Anna mennä. Arvokkaasti vaan. Porukka vähän naurapuolella. Hyi vittu, hyi saatana. Mitä vittua tämä on? Inkivääri. Bensaa. Eikä se vittu on sitä inkivääriä. Hyi helve, on muuten paha. Joo. Puhuit tosta, että treenaat se kisoihin ihan oikeesti tällä, niin nämä on täysin nämä radat semmosia, mitä ne on oikeassakin elämässä. Ja niin kuin täällä tänään ajetaan tätä Ideaparkin rataa, joka on tuossa pihassa sitten keväällä. Nyt tehdään juuri tämmönen rata tänne, mikä on tässä pelissäkin. Onko tosta, kun te lähdette Ahveniston SM-osakilpailuun, niin sä vedät kotona ensin muutaman päivän simulaattorilla juuri sitä rataa, mitä sitten ajatte oikeassa elämässä oikealla drifterillä? Joo, juurikin näin. Että nytkin esimerkiksi Ahvenisto oli semmoinen rata, että mä en ollut sillä niin kuin tänä vuonna SM-sarjassa kertaakaan käynyt niin kuin paikan päällä ja nyt treenasin sille ja tällä simulaattorilla ennen sitä kilpailua ja kisoi mentäessä kuntoon ihan niin kuin olisi tuttu rata tosiaan tässä hangannut simulaattorin kautta. Se ei tästä kyllä ihan valtavaa. Kuinka taito toi auto on siinä, että onko auto sulla, niin onko se tällä skannauksella tehty ja mallinnettu tähän vai onko se pelistä valittu yleismaailmallinen auto ja siihen vain oma teippaus? Tätä valitettavasti ei ole skannattu tähän, mutta tämä on kyllä niin silti niin kuin tavallaan yksilönä tehty. Tämä ei mikään normaali paketti auto periaatteessa ole. Tämä on niin kuin oma alueelle kopio niin periaatteessa mun autosta. Mutta mun mielestä aika samanlainen ajaa. Että niin kuin, mutta yritetään tuossa niin ensi vuonna saada semmoinen skannattu. Onhan siitä varmasti ihan valtava hyöty oikeaan kilpailuun, koska sama jännitys täällä on, että ei tässä voi niinku restarttia painaa 10 kertaa sitten kun kisa on käynnissä, että se on ihan kerrasta poikki menetelmällä tuossa kun pistetään niin sanotusti kello käymään. Joo, se on juurikin näin, että ja tässä itse jännittää mun vielä enemmän aina virtuaalisesti kuin oikeasti. Oikeassa autossa kuitenkin on semmoinen tuttu Ramila ja kaikki niinku, tiedätkö, se on niinku, vähän niin kotona olisi simulaattorissa, niin tässä jotenkin on vaan pelkkä niinku, omat kädet ja jalat ja kaikki, että niin se on tässä kuvattu mun mielestä enemmän.
Mitäs nyt on pikkusen vielä tuota treeniaikaa jäljellä, niin mitä sä tuossa treenaamisessa, haetko sä koko settiä vai hiedatko sä yksiä mutkia vaan vai mitä siinä haetaan kohdallensa vai onko se auton säätöjä? Ei, kyllä tässä vaan niinku hankala periaatteessa varotaan niin silleen, että tavallaan muistaa ihan kaikki ulkoa ja oppii näkemään miten nämä muut ajaa näitä liidejä ja oppii vaan niinku muistamaan mitä ulkoakin tekee, koska kaikki ajaa kuitenkin vähän erilailla, niin oppii niinku muistamaan toisten niin sanottuja virheitä tai jotain käsieroja jossain kohdassa, niin niitä niinku vähän, niin sen takia periaatteessa vaan hankala. Muuten taivilla tuntuu olevan ihan hallusta. Selvä. Päästetään sut jatkaa harjoittelua, niin tulee maksimaalinen tulos kilpailusta. Kiitos. Mä oon niinku täällä kimuskeneen kovimpia kutsuja. Näitä ajolinjoja kattoo, niin... On heille kovat paikat järjestää. Selvä. Onko täällä simulaattorin puolella, että kun alkaa luonnistumaan homma? No on tässä sen verran tahkottu, että nyt pitää olla kyllä luonnistunut. Varmaan tämän pari tuntia hinkannut no-stoppina tätä väliä. Niin, tyyliin. Luonnistuuko? Vai painaako viime yö päälle? Ei oikein lähde. Eikö lähde? Joonalla eka reissu ja pelit ihan seis. Niin tuolta Pemaren maata. Niin. On ihan ehjänä kauden jälkeen. Paljonko pystyt heittelemään? Kyllä se on sullakin tainnut joskus räjähtää. No on joskus joo, mutta ei tää. Samassa veneetä ollaan. Joo, sulla ei. Kiintää tämä. Mulla kiintää, joo. Millä fiiliksillä eka laji? Katsotaan kyllä tästä. Kun Pyry vain antaa lähtöluvan siitä ja sitten mennään. Entry vähän jää sisälle ja sitten ykkösklippi siitä kohtuu siivosti. Kakkonen tulee jo hienosti. Ja kolmoselle, joo, hienosti tulee. Pysyy linjojen sisällä ja ei osu toiseen ohjaavaan keilaankaan ja nelosklippi. Ei hienosti betonia viistää. Toivottavasti on takavalojen varattuna kisa. Oli vähän epäimmus, onko se joku muu ajamassa? Ja katsotaan tuota. Ei aivan ollut sellaista ufotasoa, mitä Immonen tapaa yleensä näyttää. Että olisiko vähän ramppikuumetta, kun on niin paljon katsojia täällä. Kuulemma sellainen vau-efekti puuttuu. Että siitä 86 pistettä, sehän on aika hyvä siihen kolmossijalle. Kiilas hyvin. Ja tietysti kuvan kauniista chaseristäkin tunnistaa moni, mutta... Tullaan, ykkösklippi hienosti haki viivaa myöden. Kakkosklippi pikkuusen jää vajaaksi. Ja sitten kolmosklippi hienosti ulkoreunaa myöden. Ja toiseen ojavan keilaan se ei osu, mikä on ihan hyvä asia, siitä ei ainakaan nollaa tuu. Katsotaan, mikä on sitten lopputulema tähän näin. Aika hyvän näköinen veto oli, että kyllä tuolla varmaan kärkikamppailuun aika pitkälle pääsee, että katsotaan. 88 pistettä Jylhän Jarkolle ja sillä me saa toisen sijan siinä, että siinä kiilas Koskiniemen. 89 eka veto. Ihan hyvä. Ihan jee. Meni kyllä vituis. Vähän. Vaikka niin siis ei ollut paras, vielä pystyy parantamaan aika paljon. Mut en tiedä. Joo, Natsu pystyy parantamaan helättää. 89, niin mä sillä päätin. Meit kärkeä. Ei mitään hartialukkoja tai muitakaan piruettia ja kevätjuhlaliikkeitä. Entryhyn sisältä vähän, siitä pikkuisen rokotetaan. Hakemista on ykkösklipille. Kakkosklippi, aika hyvä. Kolmosklipille tullaan vauhdilla ja
aika isolla kulmalla, mutta saa pidettyä sen vielä. Eikä osu ohjaa vaan keilaan ja osuuskyyppi tuli aika kivasti, jotta 88,3 pistettä parantaa ja menee toiselle sijalle. Eikä maistu. Ei. Kusinto on saatana 86. Kusinto on saatana. No, mutta kaavio kuitenkin. No joo. Yleisö toivoo tietysti full sendietä. Mutta mitä Jarkko tarjoilee? Entry hyvä. Ykkösklipille hyvin. Kakkosklippi tulee hyvin. Vähän jarrulla siellä, mutta ei häirittävän paljon. Oi sitä, hienosti takarengas viivaa pitkin. Ja aika lähellä oli ohjaava klippi, mutta katsotaan kuinka siinä nyt sitten tuomari tämän tuomittoo. Se oli kova veto tuota, täältä tulee 91 kertaa 2 kertaa, tuleeko kolmas vielä? 3 kertaa 91. 91 pistettä Ylhä Jarkolle siitä. Ja sillä toinen sija. Tää meni oikein. 91 tarvitsi sieltä. Juu. Sija on. Heinus Larsse vei kuitenkin. Kolmas veto. Jukka-Pekka Tiilikka painaa siitä. No niin. Immanen tupas kattaa. Nyt on mennä oikeesti, on reena. Nyt on, juu, me lähes päästiin entryyn. Jees. Vähän entryhankin. Joo. Ei huolta. Pari vuotta kun reenaat, niin kyllä saa siitä päästä. Pykkää tää pykkää. Ainakin suorassa. Noin. Yhteenkään oikeeseen driftingin ilmailuun oikealla autolla et oo osallistunut vai? En oo. Ja sitten on Suomen huippuja sivupuolella. Kerro muutamalla sanalla, että miten se on mahdollista. Muutamalla sanalla. Kovaa reeniä. Kovaa reeniä ja hyvä doping-taito. Kysytään sitten tuosta harjoittelun metodeista. Mitä tuntimääriä? Kerron vaikka tästä. Kauanko tämä rata on ensinnäkin ollut pelottavilla tämä Ideaparkin piharata? Ja paljonko saat sitä suurin piirtein? En muista monta viikkoa tai nyt on ollut tää rata julki. Joitain viikkoja kyllä sitä aina päivittäin tarvii muutaman kerros käydä vetämisestä tanssin päälle. Onko tämmöisen sivukisaan, jos sä lähdet oikeasti harjoittelemaan, niin kymmeniä tunteja ajetaan harjoitusta vai? Ainakin kymmeniä. Kuulostaa kyllä kovalta toululta, ei se, se on oikeassa kilpailussa on vaan tallissa ja hommataan tukijoista ja tehdään sitä, että varmasti tässäkin tukijat on suuressa roolissa ja niitä pystyy sivupuolellekin hommaan, mutta tässä tietysti se suurin ajankäyttö on varmasti siihen harjoitteluun. Kerroit, että hyvät dopingiaineet on myöskin tarpeellisia, niin mitä se ja kuinka sitä löytyy? Älä katteli liian hyvä, mutta keinoreitia ja peittää ja juhlu. Onko keinoreitia semmoisia, että jos sinä olet vielä sanonut, että Jukka Palas voi kaataa, niin huomioon? No, voidaan olla. Tsemppiä kilpailuun. Kiitos paljon. Neuvos sähkön tiedä seuraavaan, ketä on suunnut pahin haastaa ja tätä on heimossa ja neuvos sähkön tiedä. No en, mä en ole toinen muuten kanssa sanoa. Koskinen me Juha. Mennään katsoa mitä Juhalla on mielen päällä. Latvalalla vähän hakusessa tuo kylkeen tuleminen, mutta sai aika hyvin Jorkin kiinni siitä. Ja vähän menee ehkä leveäksi toi kolmas klipin jälkeinen alue. Ja takapyörä otti siihen jälkimmäiseen ohjaavan keilaan. En tiedä mitä se vaikuttaa sitten tuomarien mielestä. Että Latvala tulee aika varmasti sinne ykkösklipille asti ja ottaa kakkosklipin ja seuraa todella lähellä kakkosklipillä.
Kolmas klikki. Siististi. Vähän on hakemista siellä latvalalla. Seurattua senkin aika hyvin, että nyt elikkä liidivedot meni nollille molemmilla, elikkä tässä vaiheessa siis Chase-vedot ratkaisi, jonka perusteella Jylhällä oli Chase parempi, ja siitä Jarkko Jylhä jatkoo. Mitkä on tunnelmat? Ihan hyvä, nyt oli liittelu top 16 ja vastassa oli toi Lotvala ja siitä onneksi jatkoo. Vielä mennään eteenpäin näköjään. Saadaan kuitenkin päästä. No niin, mone. Se on sitten top 16, onko se on vastassa? Koivumäki taisi olla vastassa, joo. Jees. Supramies. Eli Koivumäki Supralla. Ja tän kun sä pistät vielä päihin, niin ollaanko selkeen? Sitten tulee yksi pari mulla vastakkain vai? Niin, jos jostain kumman syystä sinne saakka päästään, niin sä pääset. En vaan. Mulla on enemmän luotto suhun. Niin, top nelossa ehkä törpätään. Ehkä. Sun pitää voittaa vielä 2-1, niin sit ollaan siellä. Niin, kyllä. Siinä voi olla pian 2 liikaa. Ei. Sen verran kliinin näköistä on ollut tää peli. Meikällä on kyllä kauheeta ripulia koko päivä. Meikällä on luotta kyllä kovaa suulla. Saat nyt seuraava pari. No niin. Ei kun tuli Van Morten. Nel kerkee hetki. Pari kuolema. Joo. Taistelun pari miten menee. Immonen lead, Koivumäki Chase. Immonen ajaa hienosti ykkösklipille, entryn jälkeen kakkosklippi tulee todella hienosti kolmosklipille. Jari yrittää vähän ahneesti sieltä sisältä ja oikenee siinä vähän. Immonen tulee nelosklipille todella hienosti. Siinä kun oli se verstitöllekin ollut tuossa betonimuurin päälle, niin takasiipi olisi kyllä ne viistänyt. Uuteen usko. Olisi jäänyt pantit saamatta sitten. Koivumäki lead ja Immonen chase. Katsotaan miten Immonen tuon chasein hoitaa. Onko yhtä tasainen kuin liidi vai? Otetaanko tästäkin one more time? Siitä mennään. Jarilla on vähän hakemista siinä ykkösklipillä ja sitten menee ennen kakkosklippiä. Kakkosklippi loppu tuli ok kolmosklipille. Siellä pystytään kyllä linjojen sisällä. Ja nyt on todella haastavaa Jarilla. Toivottavasti voi olla toi auton alusta, että se on vähän niinku safarirallista tullut tuo Toyota. Mutta tästä parista Immonen jatkoon. Oli jännittävä. Oli aika jännittävä. Niin. Oli vähän hasardista sen liikaa. Ja siitä Jylhä lead, Luokkanen chase. Jylhä tulee siististi ykkösklipille. Ei juuri mitään korjailuja. Ehkä pikkusen toivomisen varaa jäi kakkosen loppuun, mutta siitä kolmonen hienosti. Ole vaihto nelosklipille tullaan. Todella hienosti lähellä kokoinen. Pikkusen olisi voinut ehkä nelosellekin antaa enemmän rengasta sinne ja perää tarjota sinne betonia kohti. Sehän selviää tässä päivän mittaan. Ja jos toivottavasti vetää ikkunat niin kovaa, että ja siitä kyllä liikin, Luokkanen seis. Siis ykkösklipille. Eikä mitään korjaa. Ja siitä Luokkanen lead, Jylhä seis. Luokkanen tulee, pientä hakemista oli Luokkasella ykkösklipillä, kakkosklipillä. Ja Jylhä seuraa kyllä siististi
lähellä. Kolmosklippi tulee sitten kääntä nelosklipille siitä. On kyllä todella tasaista. On todella tasaista. Saapa nähdä, olisiko tässä OMT:tä. Mutta katsotaan, mitä tuomarit on mieltä. Ja ihan hiukseen hienolla erolla Jylhälle menee ääni. Mitä vain voi tapahtua, mitä ei ole vielä ratkaistu. Siinä no niin, nyt päästiin top 8 eteenpäin ja jos Immonen voittaa nyt oman top 8, niin top 4 sitten minä vastaan Immonen. Niin meistä sitten voittaja meni siinä vaiheessa, niin toinen meni saamaan kullasta ja toinen niinku bronssista. Siitä voi tulla kova ja tasaa. Siitä voi tuli aika olisi upea toivottavasti päästä. Sitten on Immosen varmaan, kun mennäis kattomaan sen vain. Ja siitä Immonen lead, Miska mun chase ja Miska tulee todella lähellä Immosta heti startista. Immonen antaa hyvää leadiä ja munkki ei jäänyt kyllä yhtään periksi tästä. Ja siinä Immosella hiki tulee, jos ollaan se veron kanssa koittaa chase saada. Mutta huomaa, että rupeaa ramppikuumme Kimmoselta helpottamaan, että alkaa tulemahan tulosta. Totta mitä on suomalaisesti. Ja on pittuun hyvä liili. Ja on törkeä hyvä. Vittu on muuten tilanne päällä. Saanko ottaa 5 minuuttia sen? Mikä? Ja lähdössähän on sallittua ottaa vauhtia, niin kuin esimerkiksi Immonen äsken jäi taka oikealle, ei ollut taka vasen, mutta taka oikealle jäi siihen vähän kärkyyn. Sitten kylkehen ja hyvän näköistä on poikien vetäminen siinä. Kyllä saa nähdä, miten tässä nyt oikein käydä. Jaha, Immonen jatkoon tästä. Munkilla taisi olla joku pyörän pudotus siinä. Kolmosklipin jälkeen kävi vähän pyörä ulkona ja se oli se ratkaisevin tekijä tässä parissa. Se oli muuten siinä. Onko tallimääräystä vai ei? Kohta katsotaan. Spotteri vastaa kuski. Saa nähdä miten menee. Nämä velikullat harjoitteloi kyllä keskenään todella paljon viikoittansa ja taitaa jopa päivittäin ajatella. Siitä Jylhä lead ja Immonen chase sinä. Nämä kyllä tietää toistensa kohdut varmasti kaikki, ettei auta paljon temppuullakaan. Jorki antaa kyllä hienoa liidiä siitä. Omaan silmään kyllä todella hieno liidi Jorkilta. Nämä velikullat harjoittelut kyllä keskenään todella paljon viikoittansa ja taitaa jopa päivittäin. Siitä Jylhä lead ja Immonen chase sinä. Jorki jää vähän
Entrys ja Immosella on vähän haparointi sillä ykkösklipillä. Todella läheltä betonia kakkosklipillä menee Immonen. Kolmosklipiä hakee. Sitten käännetään neloselle. Jorki on saanut Immosella. Jaha, eli tästä Jylhä jatkoon. Suurin syy tähän oli ykkösklipillä Immosella suurempi pyörän pudotus kuin Jylhällä. Sitten lähdetään Immonen liin, 6-7. Kaikki jäävään. Entrys ja Immosella korkaan haparointiin ja ykkösklipillä. Todella lähellä betonia kakkosklipillä. Immonen. Mä tiputin ihan vitosti, varmaan nolla tuli liidistä. Eihän. Varmaan. Mä tulin Jacen kaukana. Mä tulin Jacen kaukana. Mä tulin Jacen kaukana. Mä tulin Jacen kaukana. Joo, mä vetäisin ykkösen niin oikein kunnolla pihalla. En mä huomaa. Taisi olla sit kuitenkin tallimääräys. Ja tässä sitten finaalis ajaa Lauri Heinonen ja Jarkko Jylhä. Siitä lähtee Immonen lead, Koskiniemi chase. Koskiniemi joutuu vähän oikaisemaan, Entrys saa kiinni Immosen. Immosella vauhtia kyllä piisaa, Koskiniemellä on vähän ongelmaa pysyä peräs. Tilaa olisi taas sille pilkkapohjalaiselle. Sehän olisi tavoiteltavaa, että olisi ihan peili peiliä vasten, jos täydellismaailma selettäisi. Korvanappiin tuli sellainen tieto, että Immonen oli ajanut toisen ohjaavan keilan ylitte, eli mikä meinaa suurta miinusta Immoselle liidis. Tästä Koskiniemi lead, eli esimerkiksi 6. Koskiniemi ottaa leveän linjan, Entrys, niin kuin tuomarit on halunnut. Ykkösklipillä pientä hakemista, käsijarruilta. Kolmosklippi tulee jo korjailematta ja kolmosklipille. Sitten hienosti, päätään nelosklippiä kohti. Koskiniemi pysyy kaukana ohjausklipistä ja nelosklippi on hienosti ja pää aivan kenaa luultavasti. On tuota hyvällä mielellä Koskiniemikin omasta vedostaansa. Elikkä Lauri Heinonen lead ja Jylhä chase. Lähtö on annettu, pojat liikenteessä. Ja vehkeet luisus. Ykkösklipille tullaan aika vauhrikkaasti. Siistä kakkosklipille hienosti. Ja mennään kohti kolmosklippiä. Jorki on todella lähellä. Nelosklipille käännetään ahdasta. Jorki hantlaa tämän chasein hyvin. Ja mahtava veto oli kerta kaikkiaan. Lauri Heinonen lead ja Jylhä chase. On Lauri todella lähellä. Ykkösklippillä tullaan. Kakkosklippi. Lauri ei anna yhtään tilaa siinä. Puolenvaihto on sopivasti ja hyökkää heti kylkeen hienosti. Nelosklipille Lauri on lähellä. Ja mä oon ainakin sitä mieltä, että mä voisin katsella tämän parin kyllä ihan huolella uusiksi. Että tätä on kiva katsoa tällaista. On kovia kuskia. Siinä miettii, että on tässä. Tällaista kuskia kanssa todella tarkkaan. Sitten täällä on ihmisten kanssa. Yes, come on!
Minna Chase vähän kusiin vitsiläinen ja ihastaa varmaan, että Heinonen vei potiin, mutta toinen. Ja Immonen todennäköisesti kolmas. Kyllä, että kuka minuutti puutti. Ei se halunnut kysyä, mutta Lauri tiputti minuutin top 8 vaiheessa. Tänään neljänneksi ajoi Elias Immonen. Ja Raikumi Antoinen. Ja kolme parasta palkitaan kolmanneksi tapahtuman isä Haapo Juha Koskinien. Ja tiukan taistelun jälkeen kakkospaikalle Jarkko Jylö. Ja voittaja, kovaa itseluottamusta huokunut jo aamupäivällä, Lauri Heino. Hyvä Lauri! Kiitoksia kilpailijoille ja sitten meillä oli vielä yksi spesiaali mielenkiinnon kohde ja se oli tyylikkäin varikko setup, eli kellä oli parhaimman näköinen setti ja sen palkinnon meillä luovuttaa koko Ideaparkin isähahmo. Petri Häli, kello oli kolme. Jyrhä. Kysytään Jylhä. Mikä tunne on? Erittäin hyvä tunne. Mikä jäi niin päällimmäisessä lopusta, että mikä oli ero kärkeen? Oma seissi siinä tein niin kirjeitin alussa ja jäin viikon. Kuinka kauan sä jää kummittelemaan, kun sä tunnet siinä, että nyt tuli pieni virhe, niin jääkö sivaita saakeli, tää oli nyt tässä vaiheessa heti katse eteenpäin seuraavaan paikkaan? Joo, mutta tossa on vaikea sitä saa kiinni, joten menee vähän sille jään. Se on oikein jo ihan ovessa kiinni, niin tommonen niin heti kietän siinä vaiheessa se riittää, jos hävittu on tää. Me on hävittu täällä. Ei mitään, kiitos sulle myös kilpailusta. Mä kysyn tuolta isähahmo Juha Koskiniemeltä vielä vähän, että mikä siellä jäi kiinnostamaan. Joo, se on e-drifti-tapahtuma saatu pikkuhiljaa päätökseen. Joo, kisat on saatu päätökseen nyt tässä vaiheessa ja kaikki meni loppuviimein ihan hyvin. Että mä olin toinen, Immonen oli neljäs ja näin, ja sitten me voitettiin vielä tästä toi varikko, hienoin Biltuun palkintokin ja yhteensä kerättiin niinku 750 € niinku palkintarahoja tuolta reissulta ja oli hauska tapahtuma, oli mukava ajaa tämän jätkien kanssa ja nähdä kaikkea kuskeja ja pitkästä aikaa, koska niinku normaalisti kun kaikki muutkin driftikuskit on tallissa rassailemassa ja näin talvella jossain piilossa, niin nyt kaikki täällä, niin kyllä. Erittäin hyvä meininki sen takia. Kyllä. Hetki tässä vielä näytellään pilttuita, taikka näitä simuvehkeitä muillekin ja ruvetaan sitten jossain vaiheessa roudaalle tavaroita sitten autoon ja sitä rataa, mutta nautitaan vielä kuitenkin tästä meiningistä täällä. Jees. Ja se keräs aika hyvin porukkaakin tää tapahtuma. Olihan tää koko putki, mikä tässä oli, niin ihan täynnä. Joo. Kyllä tässä oli köyriä aika lailla. Että kyllä. Oli kyllä kiva tapahtuma. Ja varsinkin kun tuloskin on vielä kivaa, niin ainakin kivempi näin. Kyllä, joo. Ehdottomasti. Joo. Toivottiin uudelle videolle vähän tämän vekottimen esittelyä, niin tässähän tää nyt on kätevä kuvata samalla. Tässähän mä oon kätevä kuvata, kun ollaan täällä Simudriftin tapahtumassa. Niin kyllä. On muuten kohtuu setti meneillään tossa. Ei saa. Tääköhän tossa tapahtuu? Ei mistä kyllä tiedä. Mutta joo, tähän vekottimeen. Mutta joo, mulla on tosiaan niin kuin pienestä pojasta joskus joululahjana niin äiti ja iskä oli ostanut mulle, kun mä olin pikkupoika, niin mulle jäi isovelille niin jonkun ratia polkimeen niin kuin, ja pleikkarille niin kuin näin, ja pelattiin jotain Gran Turismoa siellä ja siitä asti mulla on jäänyt niin kuin nää, että mä oon silloin tällöin jäänyt niin kuin simulaattori. En mitenkään ikinä silleen kovinkaan niin kuin säännöllisesti, vaan enemmänkin se on semmoista niin kuin epäsäännöllistä aina silloin kun kerkee ja no näin, mutta niin kuin pikkuhiljaa ne on lähtenyt sitten kun on päässyt näihin
tavallaan niinku simuun driftipiireihin, niin tietää vähän mikä on niinku hyvää ja mitä kannattaa niinku ostaa ja näin. Että, ja, niin tämmönen setupi mulla on tähän itse tullut vuosien varrella, että mitä ei ole ostanut niinku kerralla, vaan kaikki on päivitetty sille vähän niinku pikkuhiljaa. Että. Kyllä. Mulla on tässä tällä hetkellä niinku kolme kappaletta, 32 tuumaisia Samsungin näyttöjä. Ja sitten yksi, olisiko ollut 27 tuumainen näyttö tuossa päällä. No. Ja rattina tässä on simukupen ratti ja ombin ruori pyörii siinä. Ja ombin penkki on myös kuppipenkki, tai ihan oikeasti kilpurista, täällä on leimaakin tässä penkissä vielä tällä hetkellä. Ja polkimena sitten on nuo jotkut V3-set, en edes itse muista mikä V3, mutta joku. Kyllä. Ja sifterinä on sitten tällainen, tässä on Rigmotekin tämmönen jäykistin periaatteessa, tämä on vähän jäykempi. No. Sitten händäri, niin tätä mä oon pidentänyt niinku pidemmäksi. Eli se on tavallaan niinku pidempi kuin se, mikä niinku tuohon vakiona myyä. Ja kaikki nämä on niinku tehty niin, että tässä kun istuu, niin ratti on niinku samalla korkeudella kuin mun seiserissä oikeesti. Kaikki nämä mitat on niinku ihan samat kuin mun seiserissä ja vaihekeppiin kanssa, niin ne on yhtä korkealla ja kaikki, että ne on niinku ihan samalla lailla niinku oikeassakin mun kilpurissa. Mikäs sulla täällä pyörittää tätä? No se nyt on tuolla takin takana. Mutta niinku koneena. Siellä on sitten tietokone ja speksit itse löytyy tästä siitä. No niin muista. Että mitä sitä löytyy, jos saatan tietokoneen speksejä. Mulle näin sano oikeastaan mitään, mutta... Joo. Mä mikään hirveä tämmönen ATK-ihminen muuten on. Samassa veneessä olla. Niin joo, mä en näistä ihan hirveesti tiedä. Kyllä. Tossa ei oo mäntää eikä kiertokone. Sitäkin kysyttiin tuolla kommenttikentissä, että paljonko tommonen simulaattori, mikä sulla on tämä, niin maksaa. Karkeesti. Mitäköhän mä karkeesti sanoisin. Pyörii varmaan jossain... Mä itse kysyin tarjous tuossa yhdelle mun tutulle, niin jostain vähän vastaavanlaista setistä, missä olisi niinku kaikki mahdollinen. Tuohon toki mä oon tehnyt niin paljon itse, niin on aika vaikea aina sanoa, mutta... Niin. Veikkaisin 5-10 tonnia, niin tommonen riippuu, kuinka paljon itse touhuilee ja osaako itse hitsata ja tehdä noinkin modit vai pitääkö ne jossain teettää, mutta... Kyllä. Sinne väliin se varmaan osuu. Alkaa Seinäjoen simulaattorin rifting-tapahtuma tulemaan meidän osalta päätöksiä ja saavutan takaa tänne Puuppulan niin mestoille ja vie simulaattorin vermeet takaisin paikoille. Se kyllä keulon kiertää. We'll be right back.